taas tämmönen classic situation, että mä herään 5:00, kun Matti menee töihin ja sit mä oon tosi pirtee ensi, mut sit mä niinku nukun sohvalla johonkin 7:00. Mä pitäis koulus mennä pelaa jotain pelejä tai jotain ja ne liittyy tohon meidän koulujuttuun. Sitten ne pitäisi jaksaa vielä ajaa Helsinkiin. Ja ajaa sieltä pois. Oh god. Mä en keksi enää sanoja tähän asiaan. There are no words for this shit. Tultiin ensin tänne puistoon. Ja tää sataa nyt niin paljon, että meidän pitää mennä sisälle. Näettekö tätä kuuroa täällä? Mä oon ihan märkä. Ei vittu. Ajattelin nyt lakata varpaan kynnet, koska what the fuck not. Mä lähdin nyt kesken pois, koska mä oon menossa Helsinkiin kirjajulkkareille. Mä odotan nyt, että mutsi tulee hakea. Sataa ihan kaatamalla. Ja mutsi ei osaa tulla tähän. Oh, fuck. Perkele.